Pentti Koskinen. Herran mies, me odotettu meitä. Todella ihana teille tänään ensin, että tiedätte, että me ollaan täällä. Ennen kuin te mitään puhutte. Ja meillä on puhelinsuhde, muistatteko, ja lisäksi tämä. Lukekaa kotona Neitsyt-kammion hiljaisuudessa. Ja onnea Intia-matkalle. Joo, Joo, kiitos. Joo. Kalliit ystävät, kiitos ja tervetuloa tähän historialliseen tilanteeseen, missä pääoman syke pysähtyy pieneksi hetkeksi. Ja tietysti herää heti kysymys, minkä takia tällainen syke täytyy pysäyttää, ja vastaus siihen on hyvin yksinkertainen. Sen takia tämän maapallon. Ja nyt voidaan tehdä se tässä ensin niin kuin ideatasolla. Ja sitten voidaan siirtyä käytäntöön. Jean-Luc Godard sanoi 60-luvulla, että meidän on keksittävä elokuva uudelleen. Mä sanon 90-luvulla, että meidän on keksittävä ihminen uudelleen, koska näin me emme enää voi jatkaa. Ja mä siirryn tällä eleellä vaihtoarvosta symboliseen vaihtoon, joka on huomattavasti lähempänä kuolemaa ja uhria kuin vaihtoarvoa. Ja edes hetkeksi saadaan pysäytettyä tämä pääoman syke tällä eleellä. Ja me voidaan käydä niin kuin suoraan asiaan, että täällä on about 20 työtä alla, joka on iso veistos. Sitten on 2 videota, Vesiliha sydän, Raha, Lyijykynäpiirroksia, Minulla on AIDS, Autistinen huora, Raiskattu, Heite kotiväki siellä, Minä olen käynyt Iranissa, Androgyynit, Tule jo äiti, Fakosyytti kannu ja Salto mortale. Ja tässä on nyt ensimmäinen työ. Mä pysäytin pääoman sykkeen, niin pysäytetään myöskin toinen syke. Näin, ja laitteet eivät ole minun. Ne kuuluvat taidehallille ja erinäisille muille ihmisille, mutta se video, joka tuolla sisällä on minun, ja se kestää 2 tuntia. Että jos jotkut ihmiset ovat siitä kiinnostuneita, niin nyt on aika. Täällä. Ja mä oon tehnyt tällaisia, koska jos useampia ihmisiä haluaa samaa työtä, niin tässä on, niin jos te voitte pistää siihen nimeni, niin mä arvon ne sen jälkeen niiden nimien perusteella, jotka siinä listassa on. Pitääkö mun luokua teille? Laite ei ole mun, teksti on mun, mutta sitä mä en voi myydä. Sen voi ohjelmoida itse. Sitten tässä on tällaisia Salto mortale-lappuja. Jos joku voi antaa, no mä otan itseltäni kynän, mä voin näitä signeerata, niin ehkä niistä mun kuoleman jälkeen jonkun kympin saa. Niin. Kiitos. Onks? Tää oli Koskinen tämän näyttelyn paras juttu tää sun. Mä oon samaa mieltä. Joo, ihan suuret kiitokset, että sun päässä on tällään kehittynyt. Tää oli paras homma, mitä tää oli tarjolla.
Sieltä näyttänyt jengi tuli tänne katsomaan. Ai sen Manne. Voitaisiin miettiä, mitä päässä liikkuu tällä hetkellä, kun kuuntelee Koskisen tekstiä. Siinä oli päivän erikoistarjoukset, mutta nyt mennään huomattavasti vaikeampaan asiaan ja se löytyy täältä. Mä en tiedä tämän työn numeroa, mutta jos on ihmisiä, jotka sen haluaa, niin nyt käsi pystyyn sitten. Mä en tiedä. Ja täältä on näköjään viety niitä lappuja, mutta te voitte tämän tilaisuuden jälkeen tulla mun luokseni ja kirjoitan vaikka sinne taakse nimesi ja niin edespäin. Sitten on tällainen työ, senkään nimeä mä en tiedä. Jos sillä on joku haluaja, niin pistäkää sinne samaan nivaskaan nimiä. Koska jos yhtä työtä kohden on useampia haluja, niin ei jää mitään muuta mahdollisuutta kuin arpoa. Sen yksityisyyden mä säilytän itselleni. Sitten on yksi mun parhaita töitä 15 vuodelta. Tulee jo äiti. Okei, mä en tiedä missä mun kynä on, mutta Mä voin lainata. Se on sinun. Ja tätä työtä mä en voi antaa, koska mä en omista sitä. Se ei ole mun, ikävä kyllä. Sitten on tällainen mun kanista oleva teos. Jos häntä kiinnostaa, niin käännetään toi ympäri ja sä voit pistää nimes siihen sitten. Sitten on tämä työ täällä. Tikis mennä. Anna No, se menee sitten Suomi-Kreikka-yhdistykseen. Ihana. No. Okei. Ja, Mä oon saanut tämmösen. Aha, mutta joo. Siis että mä sit ai tiedän. niin, että mä tiedetään. Joo. Mulla ei ole kynää. Mä annoin sen kynän äsken sulle. Mikä ihmeen? Älkää antako mulle näitä lappuja, vaan Mä tiedän. mä en ole huono sihteeri. Niin. Näin. Ja Miten sä luulet, että liitto suhtautuu tähän näin? Erottaako nyt liitosta tällä tempun takia? Mitä sä veikkaat? Mä en tiedä liitoista. Joo, hyvä. Sitten on tällainen työ. Ja kirjoittakaa jollekin paperille nimiänne, niin ehkä se siitä sitten selviää, että saatte sen työn, minkä te haluatte. Ja voitte ottaa tämän näyttelyn jälkeen yhteyttä ja sitten niistä paperiasioista sovitaan tarkemmin. Näkyykö toi? Näkyy. Hyvä. Kiva. Joo, te voitte merkitä tällä tavalla, just niin kuin hän teki, niin kuin oman merkkauksenne. Moks Mäkelä on tuolta merkinnyt yhden työn itselleen. Hän merkitsi. Ja no, merkkaatte siihen, mikä se oli se työ. Tämä. Tähän näin. Joo. Sitten täällä on lisää töitä. Täällä onkin joku laittanut. Onko tällä työllä paljon haluajia? Niin laittakaa siihen lappuun nimiänne, niin minulla on AIDS, ei ole minun työni. Sitä mä en voi antaa. Mä en omista sitä. Mut sitten on juhannus. Ketä sen haluaa? Juhannusta ei halua ketään. No. Siihen sitten nimiä. Sitten on 2
työtä, nimiä mä en tiedä. Jos on haluajia, niin pistäkää siihen sitten nimiä. Siinä on 2 työtä. Sitten on autistinen huora. Meille 2. Kaverille ja mulle. Pantu nimi. Aha. Henkilökohtainen. Okei. Mykkätyötä mä en voi antaa, koska sekään ei ole mun. Se kuuluu Mox Mäkelälle. Tämä työ. Laita siihen nimesi. Niin. Sitten raiskattu. Androgyynit. Laita siihen nimesi. Niin. Sun nimi on se. Okei. Se on sitten sinun. Sitten on vähän vaikeammin sijoitettavissa olevia asioita. Himomurhaajan divaani. No, laita nimesi sinne, sitten se on sun. Tässä on kynä. Joo, lainaa heille. Kiitos. Mussille jo. Arvasin. Sitten on video, about 2 tuntia, jonka nimi on Vesiliha sydän. Se sykkii siellä takana. Kiitos. Suuret kiitokset. Kiitos. Se jää ilmeisesti kokoelmiin. Minä katson vielä tätä kaavan mustaa kiveä. No, tää työ on vähän vaikeampi sijoittaa. Siis haluatko se löytää kokonaisena vai levyinä? Haluan tietää, onko se yksi, että voisi muuttaa asumaan sen. Eija-Liisa Ahtialalle annetaan tämä työ. Siinä on ihan ja bravo. No niin, nyt on kaikki eritteet jaettu. Eikö tuo sydän jaettu ja tuo vesisydän? Kyllä ne ilmeisesti kaikki tuli. Ja mä oon huono käytännön asioissa, niin te voitte ottaa tätä näyttelyn jälkeen, koska osa näistä töistä lähtee Tornion aineen taidemuseoon. Te voitte ottaa yhteyttä Suomen Kuvaveisteen liittoon ja hoitaa Kirsti Hynysen kanssa käytännölliset asiat. Et kyllä ne varmasti selviää. Kiitos.